Tervetuloa seuraamaan erästä maailman vauhdikkaimmista urheilulajeista, moottoriveneilyn offshore-kilpailuja. Näitä kilpailujahan on täällä Suomenkin vesillä nähty jo aiemminkin muutamana vuonna, mutta tänä vuonna ajetaan ensimmäistä kertaa kilpailu Helsingistä Tallinnaan. Lähtö tapahtuu aivan näillä minuuteilla, mutta ennen tuota varsinaista lähtöä käymme kuitenkin tutustumassa kilpailijoihin ja kuuntelemassa ja katsomassa heidän lähtötunnelmiaan. Me istumme nyt Chris Craft-veneessä, jonka kippari Hans Sevelius ei valitettavasti ole täällä, mutta muu miehistö on paikalla. Te olitte viime vuonna varsinaisia epäonnen sotureita. Kerropa, mitä viime vuonna tapahtui. No Tallinnan kilpailu, niin meillä tapahtui siinä melkein kaikki mahdollinen epäonni, mitä voi tapahtua. Ja tosiaan se lähti siitä, että me ajettiin tästä yli ja oli kova keli ja vene toimi ihanteellisesti ja me ajateltiin, että nyt tulee todella hyvä sijoitus. Ja päästiin Tallinnan sitten tullialtaaseen ja oltiin juuri kiinnittämässä venettä ja Hans kytki peruutusvaihteen päälle ja silloin samalla toinen potkuri lensi sinne satama-altaan pohjaan ja me oltiin sitten siellä vähän jalkapuolina yhdellä koneella liikkeellä ja mietittiin mitä tehdään ja päätettiin, että yksi kaveri lähtee ajamaan Tallinnasta vielä yöllä yli Helsinkiin ja hakee meidän varapotkurit ja tuo ne sinne ja hän tulikin sitten aamulla ja saatiin potkurit kiinni, mutta sen verran kiire aikataulu, että me ehdittiin yhtään venettä testaamaan ja lähdettiin vaan sitten lähtöalueelle ja koitettiin siinä venettä plaaniin, mikä ei onnistunut, että potkurit oli hiukan liian pienet ja vene ainoastaan suti ja me ajateltiin, että jotain paniikkiratkaisua pitää tehdä ja päätettiin ajaa takaisin satamaan ja ottaa meidän tyhjät 7 kappaletta bensajerrykannuja ja täyttää ne vedellä ja laittaa ne tuonne keulakannelle lisäpainoksi ja koittaa sillä tavalla. Ja kokeiltiin sitä, sekään ei auttanut, niin päätettiin vielä, että muu miehistö kokonaan menee sinne kannelle lisäpainoksi. Minä sitten yksin ajoin täältä ja saatiin vene plaaniin ja heitettiin kannut satama-altaaseen ja lähdettiin muiden perään sitten noin 50 minuuttia muiden lähdön jälkeen ja pärjättiin aika kivasti siinä sitten sen selän ylitys, että oltiin ehkä joku 4.5 tuolla kääntöpojulla ja silloin yhtäkkiä toinen kone sammui ja ei ollut oikein mahdollisuuksia tutkia, että mitä ongelmaa moottoriin tuli ja päätettiin jatkaa yhdellä koneella ja se yhdellä koneellakin kulki sitten kuitenkin semmoista 30 solmua, semmoista nilkuttamista sitten päästäisiin maaliin ja saataisiin tulos ja sitten tuossa Helsingin Matalan kohdalla niin katsottiin vaan polttoainemittari, että väkisin se loppuu ja kone alkoi yskimässä, toisesta koneesta loppui bensa ja sitten se kilpailu oli ohi. Mutta tänä vuonna nyt niin mitä tämmöistä ei pitäisi tapahtua, että me odotetaan kyllä ihan kivaa sijoitusta. Tuo on todella surullinen tarina. Tekniset epäonnistumiset menevät helposti mekaanikon piikkiin. Onko tänä vuonna kaikki kunnossa? Kyllä joo, koneet on käyty täysin läpi ja vähän viilattu ja perät ja kytkimet on tsekattu kaikki. Ja potkurit kiinni? Potkurit on kiinni, joo, kyllä. Säätiedotus on lupaillut tuulta noin 3–6 metriä sekunnissa, ehkä vähän enemmän. Kuinka tällainen keli sopii teille? 3–6 sopii meille vallan mainiosti. Se on ihan sopiva, ei enempää eikä vähempää. Oletteko tänään palkintopallilla? Se nähdään, kun ollaan perillä. Mehän ollaan autovastaajia ja se on ihan selvää, mutta Palkintopallilla me ollaan kyllä. Niin. Tekniikka on kunnossa ja hyvä miehistö ja hyvä fiilis, niin mikäs siinä? Te olette nyt tällä kaudella ajelleet Euroopan mestaruuskilpailuja ja teillä on tiettävästi ollut ainakin alkukaudesta jonkinlaisia ongelmia. Mitä ne ovat? No meillä on ollut jo vähän semmoisia lapsen vikoja ja vähän muuta pientä uutuuria. Ensimmäisessä kisassa meni polttoaineliitin, joka keskeytti meidän kilpailun. Toisessa kisassa vene osui johonkin kelluvaan rojuun, tukkiin tai vastaavaan, niin se väänsi meidän toisen vetolaitteen, jolloin keskeytettiin, silloin oltiin muistaakseni 5. sijalla. Ja sitten 3. kisa keskeytyi periaatteessa samaan syyhyn, meillä potkurilapa katkesi ja silloin me oltiin 2. tilalla. Ja oltiin aika loppuvaiheessa kisaa. Ja sitten toi viimeinen kisa nyt oli niin kuin ensimmäinen, mikä meni sillä lailla tuubiin, että me päästiin ehjän veneen kanssa maaliin ja oltiin 5. ja oltiin siihen ihan sinänsä tyytyväisiä, koska se on hyvä alku. Tämä on nyt ensimmäinen kausi teillä tällä kalustolla ja tällä tiimillä. Kuinka tämä tiimi on nyt hitsautunut yhteen? Toimiiko se? Kyllä, se toimii erittäin mainiosti. Olemme oppineet toisiltamme hyvin paljon tässä vuoden aikana tai tämän puolen kauden aikana ja nyt homma toimii. Entäs tänään, onko Notarial 1 palkintosijoilla, onko tämä keli teille sopiva? No valitettavasti keli ei ole meillä lainkaan sopiva. Tämä on hyvin sellainen tyyni tasainen päivä ja meidän laitteet ja lähinnä nimenomaan tämä iso katti, niin tämä vaatisi tuulta, niin kuin tietysti yksi runkovenekin, joka meillä on tänään mukana ensimmäistä kertaa kisassa. Mutta totta kai me tähdätään mahdollisimman hyvään sijoitukseen ja voitosta ajetaan, mutta ei todellakaan ole meidän keli.
Teillä on ainakin teoriassa kilpailun nopein vene. Bellalla on huippuja yli 200 kilometriä tunnissa, mutta veneily on siitä mielenkiintoista, mitä tahansa voi sattua. Viime vuonna muun muassa teillä oli epäonnea ja kuulemma tänäkin vuonna on ollut muissa kisoissa. Onko nyt kaikki kunnossa? Kyllä kalusto pitäisi nyt olla kunnossa ja nythän toi vähän helpottaa, koska isäni, joka on ollut aikaisemmin kartalukija, jäi veneestä täksi vuodeksi pois ja tuli tiimiin mukaan Petri Korpivaara, joka ajaa ja mä käytän kaasuja, eli se helpottuu huomattavasti työminen. Kumpi navigoi? Kuljettaja, se joka vääntää rattia. Veneissä on se, että nämä on aika pitkälle viritettyjä herkkiä koneita, niin se kaasun käyttäjä, niin sanottu rottleman, niin silloin kaikista tarkin työ siellä, niin silloin ei voi enää suunnistaa. Miltä keli näyttää nyt tänään noin teidän kannaltanne? No keli on meille loppujen lopuksi hyvä. Se, että me ei olla kaksin päästyviä ajaa, tämä on kummallekin uusi asia ajaa sillä, että toinen käyttää kaasuja ja toinen rattia. Mutta mä uskoisin, että toi keli on meille nyt hyvä, koska siellä on aaltoa, mutta ei liikaa. Onko Bella tänään palkintosijoilla? Toivottavasti. Kyllä mä uskoisin, jos kaikki menee kuntoon. On tässä tehty monta viikkoa töitä ja kyllä ne kaikki näyttää hyvältä. Että jos tekniikka kestää, niin uskoisin näin käy. Mitä eroa tässä veneessä on viimevuotiseen verrattuna? No itse veneessähän ei ole niin kuin rakenteellisia muutoksia tehty ollenkaan. Muutama mittari vaihdettu toiselle puolelle toisen kabiiniin. Koneet on huollettu, laitettu. Viime sunnuntaina meillä hajosi perä. Onneksi sattui olemaan varaosia. Ja kaikki on laitettu nyt tip-top kuntoon. Et jos kalusto kestää, niin kyllä sieltä lujaa tullaan. Vieressäni on mies, jota ei ainakaan moottoriurheiluväelle tarvitse esitellä. Timo Mäkinen, viime vuonna sinulla oli hieman epäonnea. Kerrotko, mitä tapahtui? No se oli tässä Tallinnan kisassa oli tosiaan epäonnea siltä osin, että meillä oli ihan uudet moottorit ja matkalla Tallinnaan. Silloinhan kilpailu ajettiin vain Tallinna-Helsinki, niin meni kansi tiivisti eikä me saatu kuntoon ja me jouduttiin heti lähdön jälkeen keskeyttämään. Mutta nyt on kaikki kunnossa. Nyt pitäisi olla kaikki kunnossa. Säätiedotus on lupaillut tuollaista 3-6 metriin sekunnissa tuulta, ehkä vähän enemmän. Kuinka se sopii sinulle ja tälle veneelle? No sanotaan nyt, että kaikki keli sopii tietysti, että fyysisesti paljon raskaampaa kuin kova keli, mutta silloin tietysti mittely on kovempaa. Tosin nämä offshore-luokan pitemmät veneet, niillä on parempi etu sitten, kun on kova keli, koska ne on paljon pitempiä ja painavampia. Oletko tänään palkintopallilla? Toivottavasti. Tähän varten lähdetään mukaan. Kari Lallukka oli viime vuoden Tallinnan kilpailun 2. tuolloin talvisotaveneellä. Nyt sama vene uudella nimellä Valkoinen Peura. Mitä muuta uutta veneessä on kuin nimi? Me olemme saaneet maahan tuolta uudet Mercruiserin 500 F-moottorit, 2x790 hevosvoimaa, sekä meillä on uudet Speedmaster SSM5 perät. Se on semmoinen moottoriperäyhdistelmä, jota Eurooppaan on tilattu tänä vuonna vain 3 kappaletta. Mutta lähtöön ei enää niin kovin hirvittävästi ole aikaa ja mekaanikot siinä paiskivat töitä hiki hatussa. Tuleeko kiire? 4 ammattimiestä saa ihmeitä aikaa lyhyessäkin ajassa. Et ole huolissasi? No millä mielellä nyt lähdet kilpailuun? Keli ei ole ilmeisesti teille paras mahdollinen. Ei, kyllä nyt täytyy sanoa, että pienet veneet, yksirunkoiset pienet veneet Offshore 3-luokissa ovat tänään vahvoilla. Et usko, että Valkoinen Peura on palkintosijalla tänään? Valkoinen Peura aina pyrkii korkeimmille sijoille, mutta tänään on vähän huono päivä sään puolesta. Tämä takana oleva vene on nimeltään Argo ja se on tämän kilpailun pienin vene ja siinä on kilpailun pienin kone. Miehistö sen sijaan ei ole pieni eikä vaatimaton. Tällä veljesparilla on takanaan 3 maailmanmestaruutta ja 4 Euroopan mestaruutta. Miltä tuntuu lähteä näinkin pienellä veneellä kilpailemaan näiden isoisten kanssa? Aivan mielenkiintoiselta. Pienellä on aina kiva lähteä, motivoiva lähtökohta lähteä ajan suurempia vastaan ja yrittämään, että mitenkä siellä niiden joukossa pysytään ja selviydytään tästä kilpailusta. Kuinka kovaa te voitte ajaa tässä kelissä, jos tämä nyt pysyy tällaisena kuin se nyt on? No tässä mitä katselemme tällä rannalla tällä hetkellä, niin voimme ajaa kyllä näillä säädöillä asetelmilla 65 solmua, ehkä hiukan ylikin, mutta jos ulompana tulee isoa maininkia mukaan taikka tuuli nousee, niin tietysti se rajoittaa nopeuksia alaspäin. Viime vuonna ette olleet lainkaan mukana. Miksi innostuitte tänä vuonna nyt tänne?
Me olemme tänä vuonna vaihtaneet suurempaan luokkaan. Viime vuonna ajoimme offshore 3 1,3 litraisia ja siinä on 15 jalkaa pitkä vene, joka oli liian lyhyt näihin sääntöihin. Eli sillä ei ollut mahdollista ajaa näitä. Mielenkiintoa kyllä olisi ollut yrittää. Ja nyt tällä suuremmalla Arko 23-jalkaisella niin pystymme lähtemään mukaan. Moneltako sieltä Arko löytyy tänään tuloslistalta? No sitä on hyvin vaikea sanoa. Mä en tiedä ihan tarkkaan, miten nämä suuret veneet on säätäneet nopeutensa tähän keliin ja mitkä tulee olemaan kelilliset ratkaisut, mutta jätetään se maalilipun jälkeiseksi asiaksi, että katsotaan perästä. Kyllä me tullaan pistämään parastamme koko reitin aikana ja toivotaan, että kaikki menee hyvin. No entä navigaattorin näkökulmasta, miltä esimerkiksi näkyvyys nyt tuntuu tänään? No näkyvyys on aika heikolta vaikuttaa, kun tuonne katselee, että se on paha, että kompassia vaan katsellaan. Luuletko, että tapahtuu eksymisiä? Se on aina mahdollista. Pieniä eksymisiä, mutta toivotaan, että kaikki löytää perille kuitenkin. Kilpailun aloittavat pienet veneet. Tässä ryhmässä lähtivät muiden muassa Petri Jokisen ja Vesa Kortesojan Yamaha Argo, Pekka Koskisen, Reima Windbergin ja Jorma Vesan seinänsiirtäjät, Yli Korpien Argo, Charles Tour Elmgrenin ja Klaas Dalbergin Quick, Paulo Pasasen, Vesa Valkaman ja Eero Airion Trust Me sekä Hannu Pukinmäen ja Kari Vartiaisen Salama. Myös nämä veneet kulkevat todella lujaa, vauhtia on parhaimmillaan noin 150 kilometriä tunnissa. Ja näin lähtevät isot veneet. Tässä ryhmässä ovat siis Notarial 1, Flying Finn, Bella, Alibaba, Varkaus Arkki ja Top Gun. Vene numero 34 on Kimmo Westerbergin ja Petri Korpivaaran kuljettama Bella, joka viime vuonna voitti Tallinna-Helsinki-kilpailun. Se on 10,7 metrin pituinen ja noin 4000 kilon painoinen katamaraani. Voimanlähteenä on 2 Mercruiserin kilpamoottoria, jotka kehittävät yhteensä 1500 hevosvoimaa ja kiidättävät venettä yli 200 kilometrin tuntinopeudella. Ja hyvin kulkee myös entisen ralliammattilaisen Timo Mäkisen Flying Finn. Se on 9,5 metrinen 1800 kilon painoinen katamaraani. 3 Mercury Efi-konetta kehittävät 900 hevosvoimaa ja vauhti nousee näillä eväillä 160 kilometriin tunnissa. Yksi Timo Mäkisen uhkaajista puuttui tänään lähtöviivalta. Valkoinen peura jäi varikolle. Mitä tapahtui? Joudumme odottamaan tässä uutta polttoainepomppua. Olemme saaneet uudet Mercruiserin 500 EFI-koneet ja tarvimme polttoainejärjestelmään 5 kilon paineen. Ja nyt toinen polttoainepumpuista on vaurioitunut ja saamme illalla uuden. Ja jolloin starttaamme Tallinnaan ja olemme huomenna mukana toisessa osakilpailussa. Vene numero 9 on Chris-Craft, miehistönä Hans Sevelius, P.H. Söderling ja Peter Westerlund. Chris-Craft on hieman yli 9 metrin pituinen ja 3400 kilon painoinen katamaraani. Vene on Suomessa siviiliveneestä vahvistettu kilpailukäyttöön.
Voimanlähteinä on Mercruiserin Speedmaster 2, jotka kehittävät noin 1000 hevosvoimaa. Vauhti nousee noin 160 kilometriin tunnissa. Venettä 105 Notarial 2 ajavat Jukka Laakso, Juhan Jäätiö ja Jukka Mild. Vene on yksirunkoinen, pituutta on 11 metriä ja painoa peräti 6000 kiloa. Ja tässä kiitää Jouko Kantolan ja Urpo Salon Alibaba. Ja tässä jälleen kuvassa Ocean Racing Teamin yksirunkoinen Notarial 2. Tuo äskeinen vene olikin varkausarkki ainakin numeron perusteella, mutta tässä Notarialin ykkösvene. Notarial 1 on eräs kilpailun suurimpia ennakkosuosikkeja. Venettä kuljettaa Pohjoismaiden ainoa EM- ja MM-tasolla offshore 1-luokassa kilpaileva tiimi Jukka-Pekka Mattila, Krister Leskinen ja Mika Averi. Notarial 1 on 12,5 metrin pituinen ja 5500 kilon painoinen katamaraani, ja kyytiä antamassa on 2 Lightning Performance-konetta, jotka vievät venettä 190 kilometrin tuntinopeudella. Katos, Pire, näitä mun uusia valokuvia. Ai että on hyvät värit. Onko nää niitä? No on. Tietysti Eiri-kuvia. Eiri-kuvat onnistuu. Suomen hiihtojoukkue matkalla menestykseen. Eväinä kunnon välineet, oikea harjoittelu ja ravinto. Kellogg's Extra. Ravitsevaa ja rapeaa. Nyt myös suklainen maku. Näillä jaksat pitkään. Kellogg's Extra on Suomen hiihtojoukkueen virallinen aamiainen. Rutsky. Apet, hurry up. Громадцы, заткните ей глотку. Есть, только нежно. That our fault? Call Chief Maddox. The Russians have landed. Tallinnan matalalle saavuttaessa veneiden järjestys oli seuraava. Ykkösenä oli Bella, kakkosena Notarial 1 ja kolmantena Chris-Craft. Neljäntenä ajoi Notarial 2 ja viidentenä Flying Finn. Seuraavina tulivat Yamaha Argo, Salama, Argo, Trust Me ja Quick. Euroopan mestaruustasolla Välimeren kaupungeissa, kuten Nitsassa, Monacossa, Sardinia, Porto Cervossa tai Venetsiassa,
Formula-kilpailu, formula-ruletti näkyy voimakkaasti katukuvassa, missä sitten liikkuu. Siellä kilpailukausi on noin puoli vuotta ja lisäksi tulevat harjoittelu- ja testikaudet. Kisojen ympärillä rikkuu suuri raha ja rikkaat ihmiset, eli offshore-yksitoimintaa voi siellä verrata esimerkiksi formula-autoiluun. Koko offshore-toiminta on Euroopassa kovassa kasvussa ja sen julkisuusarvo on noussut, kiitos muun muassa kovien kilpailuiden, kuten esimerkiksi Monacon prinssipuolen Stefano Casiraghin. Täällä Tallinnassa, Suomenlahden vehreimmässä kaupungissa, noihin Välimeren tunnelmiin on siellä joitakin vuosia. Ja täällä Piritan satamassa on vasta viime vuosina näkynyt ulkomaisia veneitä. Tallinnan vanhat tornit, tapulit ovat vasta äskettäin niin myöhään kuin viime vuonna nähneet ensimmäiset suuren luokan kilpaveneensä. Isoja veneitä maaliin odotellessamme kysymme kadun kulkijoilta ja torilla liikkujilta, miten offshore-kilpailu on täällä huomattu. Mitä te tiedätte tästä offshore-kilpailusta? No yleensä minä en tiedä kyllä mitäkin. Hän tiedä paljon. Kutsumme tyttiin, älkää nyt ottakaa minusta otustakaan. Hän on itse niinku, no, surffaaja tytti, hän tiedä voipolla. Minä en osaa teille mitäkin kerrota. Yhtä mitään. Jos torilla kävijöitä ja kadun ihmisiä on uskominen, niin mikään yleisömenestys tämä ei vielä ole. Mistä, Jouni Häkkinen, sinä olet kilpailujohtaja täällä Piritan puolessa, Tallinnan puolessa. Mistä johtuu, että tallinnalaiset eivät vielä ole huomanneet tätä offshore-kilpailua? No lähinnä varmaan sen takia, että tämä on ihan suomalaispainotteinen osanottajan ja osallistujien ja tämmöisen turvatoimienkin kannalta. Ja täkäläinen lehdistö tuskin on isompia kirjoitteluita, kun siinä ei ole tosiaan kuin suomalaisia ja yksi jenkkiläinen mukana. Miten järjestelyt muuten ovat sujuneet? No se täytyy sanoa ihan kiitettävästi. Meillä on täällä ihan hyvä yhteistyökumppaneita, jotka on kyllä auttanut, että siinä on 10 kertaa vähemmän meillä on työtä, kun me ollaan saatu täältä luotettavia ja hyvin tekeviä yhteisökumppaneita. Mitä arvelet, olisiko kiinnostus suurempi, jos olisi lisää ulkomaista kansainvälistä tasoa tässä kilpailussa? Nyt tässä on melkein pelkästään suomalainen, niin kuin sanoit. Joo, kyllä mä uskon, että ja tähän tähdätäänkin, että tulevaisuudessa tämä saataisiin maiden kannalta värikkäämmäksi. Mutta me ollaan varovasti liitytty, niin kuin nämä rajatkin nyt on auennut ja aukeaa näköjään koko ajan paremmin, niin se on mahdollista järjestää. Mutta tosiaan niin varovasti, ettei nyt tule mitään isompia vaikeuksia. Tuo kilpailureitti on vajaa 100 kilometriä, kun se normaalissa, sanotaan Euroopan mestaruustasoisissa kilpailussa on 250 kilometriä. Haittaako tämä mitenkään kilpailuja tasoa? No mä en usko. Siinä on niinkö, tavallaanhan tämä on suuntaan ja toiseen, että kyllä se niinkö tuplaantuu tämä matka. Ja siinä on kuitenkin, että tässä ylitetään maiden rajoja. Ja mitä Helsingistä nyt voi ajaa, niin ei tässä ole paljon muuta mahdollisuutta kuin tämä Eestin puoli ja toinen on tietysti tämä Tukholma. Ja sehän on jo pidempi. Milloin tästä Helsinki matkasta tulee SF-sarjan kilpailu? No, toivottavasti mahdollisimman pian. Mitä se tarkoittaa? Saattaisi olla. Ei ole mitenkään mahdollista vaikka sen vuonna. Ja näin olemme siirtyneet maalialueelle Tallinnan Purje Sport-keskuksen Piritan edustalle. Tuuli on koillisesta, koillis-idästä arviolta noin 3 metriä sekunnissa. Aalohko on miltei olematonta. Kuvamme tulee maaliveneestä ja näin olemme mahdollisimman lähellä maalilinjaa. Kun nyt veneet näkyvät kuvassa, Tallinnan matalan korkeudella johti Notariaali 1, mutta nyt vene, joka näkyy tuolla, emme vielä pysty sitä erottamaan, mutta tiedämme, että pari minuutin sisällä se ylittää maalilinjan. Ja yritämme nyt saada kuvaan. Ilmeisesti käy nyt sillä tavalla, että nämä johtavat veneet ovat suunnistaneet väärin ja suuntaavat toiselle maalilinjalle kuin alun perin aiotulle. Eli jos eivät nyt ylitä maalilinjaa sen kohdalla, miten karttaan on merkitty, niin veneet hylätään. Maalilippua ei voi heiluttaa nimittäin ennen kuin vene ylittää maalilinjan.
Ja Bella sieltä tulee. Valkoinen Bella-vene Kimmo Westerbergin ohjastamana ja mukana on Petri Korpiovaara. Tämä lähes 11 metriä 4000 kiloa painava 2 Mercuriusin vauhdittama vene ajoi siis maalilinjan ohitse. Nyt katsotaan, jos seuraava vene, joka ilmeisesti näyttää Notarial ykköseltä, kaksirunkovene, joka tulee sieltä, jos se huomaa tuon maalilinjan. Joka tapauksessa nyt, ellei Bella käänny ja tulee takaisin maalilinjalle, niin se on hävinnyt pelin. Ja niin Notarial ykkönen ajoi myöskin maalilinjan ohitse samalla tavalla kuin Bella. Ja katsomme nyt, että tulevatko veneet takaisin. Tästä voi tulla vielä toinen kisa, nimittäin ne ehtisivät vielä takaisin ennen kuin muut veneet saapuvat tänne. Että se, joka heistä ensimmäisenä huomaa maalilinjan, voi vielä voittaa kisan, mutta siltä näyttää, että molemmat ajoivat väärältä puolelta. Ja nyt tulevat 3 seuraavaa venettä maalilinjaa kohti. Nämä ilmeisesti oivalsivat, missä päin maalilinja on ja ajavat suoraan niitä päin. Emme näe vielä numeroita, eli mitkä veneet ovat tulossa, mutta ilmeisesti Notarial 2 tässä ensimmäisenä. Ja heti sen perään ilmeisesti sitten jo Offshore 2 luokka. Kyllä tämä on. Kyllä tämä kaksirunkoinen on. Ja hurjaa vauhtia sieltä tullaan myöskin aika lailla ryhmitteenkin tässä aika vaikea. Vene on numero 9, Chris Craft. Mutta ajoi kuitenkin väärältä puolelta lippua. Nyt tulee ensimmäinen, joka ylittää maalilinjan oikean. Ja se on Timo Mäkisen Flying Finn. Ja toinen vene, joka ylittää maalilinjan oikein, on numero 105, joka on Notarial 2. Ja nyt saapuu sitten 3. erä maaliin, katamaranityyppinen pienempi vene. Voisi olla Salama, se nähdään aivan hetken kuluttua, sekin tulee maalilinjan kohdalle. Jos se ylittää nyt maalilinjan oikealta puolelta, niin se on 3. virallisesti maalissa, elleivät sitten tuomarit muuta. Ei vene oikealta puolelta, vai meneekö? Ei mene oikealta puolelta, väärältä puolelta, sekin hylättiin. Tämä yksorykkovene, joka saapuu tuolta, on hetkinen, vielä ei näy numeroa. C41. Se on Salama ja ajoi väärää puolta. Kuitenkin kääntyy. Ilmeisesti tajusi, että maalilinjan väärältä puolelta tultiin. Yrittää takaisin ja kiertää. Ja näin kilpailun alussa on johtopaikan pitänyt Salama. Ilmeisesti sijoittuu nyt 3. sen takia, että useampi on ajanut ohi koko maalilinjan. Ja nyt mahdollisuus saada tulla 4. maaliin on C10 Argo. Mielestäni Ylikorpien ohjelma vene 4. maalissa. 4. maalissa ja tämä on Offshore 3 luokan vene, C-luokan vene. Sano. Ja nyt selviää, että ohjaajakokouksessa Helsingissä ennen starttia on ilmoitettu, että ne veneet, jotka ylittävät maalilinjaa tai pidennetyn maalilinjan tämän maaliveneen oikealta puolelta, hyväksytään kaikki. Eli tämä merkitsee sitä, että ainoastaan ne 2 suurinta venettä, eli Offshore 1 luokan todella isoa venettä, Bella, joka tuli ensimmäisenä, ja Notarial 1, joka tuli 2. ajoivat maaliveneen vasemmalta puolelta. Ne hylätään. Kaikki muut on tähän asti hyväksytty. Numeroita ei nyt eräytä kiikareilla. Sieltä kumminkin 2 venettä tulee. Numeroita ei näy. Ja mikä numero tulee?
Trust Me, Pasanen Paul, Valkomaa Vesa ja Airio Eero. Ja seuraava alus, josta ei myöskään odota numeroa tältä etäisyydellä hetken kuluttua näkyy. Se on 71 Ali Paava Jouko Kantolan ohjastamana. Se sijoittui hyvin myöskin viime vuonna. Ja ensimmäisen niistä ilmeisesti urheiluveneen luokan osanottaja. Numero 83, se on C-luokan, Offshore 3 luokan seinän siirtäjät, entinen Baby Elephant. 74 kilometriä takana. Ja sen jälkeen valkoinen vene. Se täytyy myöskin järjestellä sanoa, että numerot on erittäin vaikea erottaa näistä laivoista. Ne voisivat olla vähän suuremmat. Tuo kumminkin numero 73 urheiluvenen luokassa Top Gun Jyrki Kunstopin ohjastamana valkoisen harmaa vene. Maaliin on saapunut 12 venekuntaa, enää puuttuu 4. Tuolta tulee nyt kaikki 4 on näkyvissä. Ilmeisesti vain näyttää siltä, että 2 lähimpänä olevaa suunnistavat myös väärälle puolelle maalilinjaa. Olivat tulossa jo yhteen otteeseen ihan oikein, mutta suunnistivat jälleen länteen päin. Täällä vilkutellaan maaliveneessä ja yritetään saada paikoilleen. Mutta näinkö käy, että molemmat suunnistavat ohi? Jälkimmäinen oivalsi, ajaa oikaisuuntaan. Myöskin toinen, tästä tulee jännittävä. Kuka on 29? Eli Ali Paava. Ja sitten kakkosena 91. Joka oli Varkauksen Arkki. Laskemme mukaan siis 2 vedettä vielä. 1 tulee suoraan kohti maalilinjaa. Tässä on taas sama ongelma, että kun numerot on maalattu niin pienellä veneisiin, niin niitä ei erota näin etäältä. Täällä puuttuu muun muassa Miami Vice-vene, tuo elokuvista tuttu Don Johnsonin joskus aikoinaan ohjastama vene. Se ei ole tullut vielä maaliin, mutta mikä tämä on? Se voisi... En ole varma, onko toinen näistä kilpailija vai toinen jonkin näköinen puolus, mutta yksi kilpailija ainakin on selvästi näkyvissä ja tulee aivan oikealta väylää kohti maalilinjaa. Ja nyt aletaan sitten katsoa veneen valkoinen jäljellä olevia väreistä voidaan vielä päätellä, mikä se voisi olla. Se voisi olla numero 71. Se nähdään aivan hetken kuluttua. Niin, virkailijat huomattavat, että veneessä ei ole laisinkaan numeroa, että olisiko tämä kilpailun ulkopuolinen. Maalissa kuitenkin. Tuossa taisi voitto mennä ohi suun. Ei, kyllä me voitettiin ihan, että me oltiin tuommoinen puoli kilometriä johdossa ja suurin piirtein. Mutta ajoitte maalilinjan väärältä puolelta? Sanotaan sillä, että ohjaajakokouksessa sanottiin, että toinen maalilinja on atsimutsi ja me mentiin kyllä sen oikealta puolelta. Niin, tuosta voi olla eri mieltä. Mitä nyt, ajatteko protestoida, koska ainakin tuolla maaliveneessä nyt ei oltu aivan varmoja? No, jos se meinaa, että meidät diskataan ilman muuta, me tehdään protesteja. Omasta mielestä te voititte siis. Miten tuo matka sujui sitten tänne verrattuna edellisiin matkoihin? No tuohan oli keli, oli loppujen lopuksi meillä aika fantastinen, että meillä ei ollut mitään ongelmia siinä suhteessa. Ei mitään ongelmia. Millä mielen sitten huomenna matkaa? Kyllä me lähdetään taas voittamaan sitä.
Se on hyvä mainos. No niin, Timo Mäkinen, miten tuo matka meni? Jos nyt näyttää siltä, että 2 ensimmäistä hylätään, niin silloin voitto on sinun. Mitenkä näitä voitaisiin hylätä sitten? Ilmeisesti ovat maalilinjan väärältä puolelta. Ajaan, sitä mä en tiedä ollenkaan. Me tultiin omaa ajoa ja meillä ei oikein mennyt niin kuin meidän vene piti mennä. Mä laitoin ehkä liian harvat potkurit alle, koska huippunopeus oli pudonnut noin 10 mailia. Ja vaikka ihan tyynessä tässä lopussa, tosin pääsin tämän Notarialin tuon toisen veneen ohi tuossa lopussa, mutta multa puuttuu 10-15 mailin normaali huipusta. Saatko sen korjattua huomiseksi? Kyllä varmasti, että tihempää potkuri alle vaan, niin kyllä se taas lähtee laukkaamaan. Jukka-Pekka Mattila, mitä siinä nyt tapahtui, kun te ajoitte tuo maaliveneen väärältä puolelta toimitsijoiden mukaan? Joo, niin siinä tapahtui. Me tultiin sieltä sisään, me nähtiin se tilanne, seurattiin Westerbergien suihkua, koska he meni tuossa lopussa meidän ohi. Ja tultiin siihen tulokseen, että siinä oli sen verran trafiikkia, se oli kauppa-aluksia ja siinä oli huviveneitä, että me katsottiin, että meidän on parempi kiertää se koko ruuhka, koska tuossa nopeudessa niin sinne sekaan ei oikein ilkeä mennä. Oliko yllätys, että Westerberg pääsi ohittamaan näin viime vetreillä? No ei se oikeastaan ollut yllätys, koska me tiedettiin mitä meitä vastasi, eli meillä on erittäin tyynet olosuhteet ja mitä lähemmäksi tullaan Tallinnaan, niin sen tyynemmäksi keli käy. Ja niin kävi myöskin, että tuossa loppumetreillä tuuli loppui sekin vähän mitä sitä oli ja meillä on silloin hitaampi vene. Huomenna on luvassa tuulta, enemmän tuulta kuin tänään, jopa kovaa tuulta. Miten se vaikuttaa teille? No se on se just mitä me tarvitaan. Me tarvitaan vähintään 10 metriä sekunnissa. Sitten se on meidän veneelle optimaali, koska se vaatii sen nosteen tonne alle, kun se on iso ja raskas vene. Näin miehistöt ovat Piritan satamassa ja huomenna sunnuntaina kisa jatkuu. Silloin on lähtö täältä Helsinkiin päin. Tällä hetkellä tänne meille ilmoitettu tuloslista kertoo, että veneet Bella, Notarial 1 ja Chris-Craft on hylätty. Tällä hetkellä voimassa olevan tuloslistan mukaan Helsinki-Tallinna Offshore Racing voittaja on siis Timo Mäkisen ja Ari Siltalan Flying Finn. Toiseksi tuli Notarial 2, miehistönä Jukka Laakso, Juhani Jäätiö ja Jukka Mild. Kolmas oli Top Gun, miehistönä Jyrki Bunsdorf, Antti Koskela ja Kari Bunsdorf. Neljäntenä Petri Jokisen ja Vesa Kortesojan Yamaha Argo. Viidentenä Hannu Puolamäen ja Kari Vartiaisen Salama. Kuudentena Juha ja Hannu Ylikorven Argo. Seitsemäntenä Jouko Kantolan ja Urpo Salon Alibaba. Kahdeksantena Reijo Nissisen ja Jouni Hallaman Varkaus Arkki. Yhdeksäntenä Paulu Pasasen, Vesa Valkaman ja Eero Airion Trust Me. 10. tuloslistalla on Tour Charles Elmgrenin ja Klaas Dalberin Quick. Ja 11. Pekka Koskisen, Reima Windbergin ja Jarmo Vesan Seinän siirtäjät. Kaikki voi tietysti mahdollisten protestien vuoksi muuttua, mutta siitä kerromme huomenna. Tässä kaikki offshore-kilpailuista tänään. Tapaamisiin jälleen huomenna Tallinna-Helsinki-kilpailun merkeissä täällä kolmoskanavalla kello 20.30. Kuinka kotiin paluu tänne takaisin Helsinkiin oikein onnistui ja kenestä tuli Tallinna-Helsinki Offshore Racing voittaja.
Charlie's Quick. Juo janoosi. Suomen hiihtojoukkue matkalla menestykseen. Eväinä kunnon välineet, oikea harjoittelu ja ravinto. Kellogg's Extra. Ravitsevaa ja rapeaa. Nyt myös suklainen maku. Näillä jaksat pitkään. Kellogg's Extra on Suomen hiihtojoukkueen virallinen aamiainen. Täällä Tallinna ja tervetuloa hyvät katselijat Notarial Helsinki-Tallinna Helsinki Offshore Race-kilpailun toiseen osakilpailuun, joka tänään sunnuntaina ajetaan täältä Tallinnasta Helsinkiin. Tallinnahan sijaitsee nykyisin Viron tasavallassa. Näkymä Tallinnanlahdelta satamaan ja vanhaan kaupungin torneihin, muun muassa vanhaan Tuomakseen, on sadolle tuhansille suomalaisille tuttu. Keskustasta pari kilometriä itään sijaitsee Piritan veneurheilukeskus, jossa kilpaveneet ovat yöpyneet. Vaikka Virossa ei asukkaa kuin 1,5 miljoonaa ihmistä, on pääkaupunki Tallinna silti asukasluvultaan suurempi kuin Helsinki. Tarkkaa asukaslukua en saanut vahvistettua, mutta arvio on lähempänä 600 000 kuin 550 000 asukasta. Täällä ollaan melko täydellisesti menossa olevasta offshore-kilpailusta tietämättömiä. Eilen kyselin kadulla mielipiteitä, eikä yksikään vastaantulija ollut kuullut kisoista, saatika sitten, että tietäisivät, mitä offshore tarkoittaa. Joten näin aluksi käymme läpi nuo perustiedot, mitä offshore on ja mitä eri luokkia offshoreissa on, samalla kun kipparit täällä tekevät viimeistelyjä Piritan satamassa. Tässä Notarial Helsinki-Tallinna Helsinki-kisassa on 4 pääluokkaa, joista suurin on Offshore 1 luokka. Ja tunnusomasta tälle suurimmalle luokalle on, että moottoreiden kuutioiden mukaan laskettuna niiden pitää olla 16 litraa vähintään, saavat olla isompiakin. Ja tuo vastaa 2 suurta isoa jenkkimoottoria suunnilleen noin, jos vertaa arkipäiväelämää. Ja niiden pituus on vähintään 30 jalkaa ja voivat olla jopa 50 jalkaa. Jukka Laakso, sinäkin paroit tätä taustalla olevaa Notarial 2, joka voitti eilen tuon Offshore 1 osakilpailun. Kerro tuosta veneestä, mikä sen erottaa Offshore 2 esimerkiksi? Pituus on ensimmäinen, joka siitä erottaa, että tämä on 41 jalkaa. Offshore 1 kuuluu olla 35 jalkainen vähintään, että se niin kuin täyttää ykkösluokan mitat, tai siis tämän luokkavaatimuksen. Ja tämä Notarial 2, miten suuri tuo moottori, joka vauhdittaa sitä? Siinä on 2 kertaa 850 voimaiset Lightningit. Eli 1700 hevosvoimaa. Mikä on sitten huippunopeus? Esimerkiksi tällaisella sajalla on luvattu aika kohtalaista kevyttä tuulta ja kevyttä aallokkoa. Tämä ei ole oikein meidän keli, että me ei oikein varmaan tulla, mutta yritetään 70 maalia tulla tai 80. Että se on meidän että me säästetään tätä hommaa Tukholman välille enemmän. Me harjoitellaan täällä. Meillä on niin vähäisen tämän meidän 4 miehellä yhteistyötä tällä veneellä, että sen takia se oli yllätys, me pärjättiin näinkin hyvin nyt jo tällä välillä. Niin onko niin, että Notarial Tallinn tai tiimin päävene on sitten se katamaraani, tuo 1? Kyllä se on ihan päävene kokonaan. Tätä on pidetty varaveneenä? Kyllä näin on asia. Onko tämä enemmän sitten kovan tuulen vene ja tuo katamaraani kevyen, tai miten pitää tulkita tuo? No kyllä tämä katamarikin menee kovassa tuulessa. Se on niin iso vene jo, että kyllä se on yhtä hyvä menemään kuin tämä yksirunkoinenkin. Mutta minä olen taas enemmän yksirunkoisen veneen kuski mielestä, niin paremmin tykkään ajaa. Tämä Notarial-tiimi on ainoa pohjoismainen EM-tasot täyttävä, te olette myöskin mukana Euroopan mestaruuskisoissa. Montako moottoria tarvitsee tällainen tiimi, että se pärjää? No sehän vähän riippuu niin paljon, mutta tässä tiimissä on 12 moottoria, että he käyttävät niin paljon, että me emme ole ollenkaan, tämä kakkosveneen porukka ei ole ollenkaan tässä ulkomailla mukana, että me ajamme vaan tää kotimaassa. Offshore 2-luokan tunnus on M, ja tunnusomasta tälle luokalle on, että sen moottoritilavuus on puolet
pienempi kuin suuren Offshore 1 luokan. Eli näiden moottoreiden tilavuus on maks semmoista 8 litraa. Esimerkiksi tässä kuvassa näkyvän Exit 1 tai Exit veneen moottoritilavuus on noin 5 litraa, eikö vain? 5,2 jos ollaan ihan tarkkoja. No, teillä kävi pikkuinen epäonni eilen Exitin kanssa, Asko Paasonen. Te linkkasitte maaliin huomattavasti myöhemmin muita. No yhdellä koneella on aika vaikea tulla. Mitä siellä merellä tapahtui? Meillä oli vähän polttoainesyötössä vähän ongelmia ja toinen kone rupesi pätkimään siinä. Että me jouduttiin tulemaan yhdellä koneella melkein puoli matkaa tuosta. Ja siinä taisi tapahtua muitakin haavereita. No, yksi nilkka tässä on mennyt, mutta ei sen kummempaa. Mitä siinä nilkan kanssa tapahtui sitten? Eihän sitä ohjata tätä venettä tai trimmata nilkalla. No tuota venettä ajetaan seistä ja me käytiin ehkä pikkasen liian korkealla jossain loikassa ja taisi mennä nivelsiteet toisesta nilkasta, että pikkasen vaivaa. Tämä on kisan ainoa puuvene. Mitä tuo puuvene tarkoittaa? Onko se laminaattia tai minkälaista? Se on ristiin laminoitu 4 mielin fanerista 4 kerrosta ja epoksikerrokset väliin. Taatusti vahvin vene, mitä näissä kisoissa pyörii. Onko se sitten heikkous, että se on puuta, kun muut ovat kevlaria tai jotain muuta? Tämä on paljon vahvempi kuin vastaavat lasikuituveneet. Mitä painavampi? Kevyempi. Jopa kevyempi? Jopa kevyempi. Eikä uppoa. Miksi ne muut eivät sitten ole puuta? No, tämmöisen veneen tekeminen ottaa semmoinen 3000 miestyötuntia, että lasikuudusta lähtee huomattavasti edullisemmin. Pienin offshore-luokista on numero 3, joka moottoritilavuus on maksimi 4 litraa, eli se on korkeintaan 1/4 siitä, mitä suurimmat Offshore 1-veneet ovat moottoriteholtaan. Ja Reimo Wienberg, te sijoitutte eilen 4. tässä Offshore 3 osakilpailussa. Mikä on tähtäimessä tänään? No, tänään on tähtäimessä päästä perille. Se on joka kerta se kaiken A ja O, että pääsee perille. Mutta keli tulee olemaan niin tyyni tänään, että todennäköisesti meidän sijoitus on sama kuin eilen. Onko tämä kovan tuulen vene tai mitä tarkoitat tuolla? No, mitä isompi aallokko, niin tämmöisellä yksirunkoveneellä on paremmat mahdollisuudet pärjätä kuin näillä katamaratyyppisillä. Miten tuo vauhti sitten suhtautuu näihin isoihin veneisiin? Jos tämä on moottoriteholtaan huomattavasti pienempi, ehkä noin 1/4 pienempi kuin noissa suurimmissa, niin mihin vauhtiin te pääsette? No, tämän veneen semmoinen huippuvauhti tyynellä kelillä on 60 solmua. Ja kilometreissä se tarkoittaa, että siinä 100 kilometriä tunnissa? Se on ehkä 115 kilometriä. Ja pystyttekö tänään ajamaan sitä vauhtia? No, toivotaan näin. Paljonko tällainen vene maksaa, kun sen hankkii? No, mikä sen budjetti on näitä kisoja varten esimerkiksi? No siis kisan pelkkä käyttöbudjetti, niin yhtä kautta kohden, niin se on ehkä noin 30 000. Mutta se riippuu tietysti kuinka paljon kilpailuja ajetaan. No, täällä on ainakin kisan hulluin nimi, Seinäänsiirtäjät. Mistä se johtuu? No se johtuu siitä, että Seinäänsiirtäjät on rahoittanut tätä meidän tämän kesän kilpailuohjelmaa. Seinäänsiirtäjät on tämmöinen rakennusten saneerausfirma, joka haluaa itseään tuoda julki tämän veneen avulla. Eikö herättä kummatusta, kun vene tuolla vesillä liikkuu ja sitten tulee Seinäänsiirtäjät vastaan? Se saattaa tuntua vähän omituiselta. Ja 4. luokkana näissä Radio One Offshore Cup-kilpailuissa on UV-luokka eli urheiluveneen luokka. Se on sitä erikoinen, että se ei ole kansainvälisesti standardisoitu, vaan se otetaan järjestäjän harkinnan mukaan ja näissä kotimaisissa offshore-kisoissa se on sitten mukana ja aika runsaslukuisena. Se on entinen jokamiesluokka. Se on urheiluveneellä ja urheiluohjastajilla, jolla ei ole kilpailulisenssiä, mutta on kilpavene ja haluavat sillä mukaan. Nämä ovat joskus jopa erittäin suuria, niin kuin tämä tässä vieressä lähempänä oleva Chris Craft, joka on entinen Offshore 1-vene, mutta kun pituusjärjestelyt muuttuivat, niin se siirtyi urheiluvene luokkaan. PH Söderling, te voititte eilen ja teillä oli aika kova aika, 32.53. Mitä se teki kilometreissä ja tunneissa, kun te tulitte yli? 74 kilometriä oli matka. No, me liikuttiin noin suurin piirtein 140-145 kilometriä tunnissa. Keliäinen oli välillä paha tuolla keskiosuudella ja siinä jouduttiin tietysti löysään, mutta loppupätkä tultiin sitten kaikki, mitä löytyi, ne oli pelissä mukana. Siellä on, sanotaan, huono-onnisen maine
teillä ei aina ole onnistanut nämä Helsinki-Tallinna eikä Helsinki-Tukholmakaan matkat? No moottoriurheilu on tämmöinen, että joskus menee tosi huonosti ja joskus menee sitten paremmin. Mitä tapahtui viime vuonna? No, me hukattiin vähän potkureita tässä Tallinnan hommassa ja perävetolaite hajosi sitten Tukholman hommassa. No eilen ilmeisesti kaikki meni nappiin. No nyt meni kyllä. Tekniikka oli kohdalla ja tiimi oli ihan nappi. Et fiilis hyvä ja mikä sen hauskempaa. Minkälainen tämä sää on teidän veneellä? Voitatteko tänään myös? No voittajista me ollaan, niin kuin jo eilen sanoin, niin ne altavastajia me ollaan, kun katsotaan mitä täällä löytyy. Mutta toivotaan. Maaliviivalla nähdään sitten miten on ja keli on mitä parhain meille, että se ei voi sen parempaa olla. Minkälainen luokka tämä urheiluveneen luokka on näin kilpailun mielessä? Onko se niin kuin tasavertainen, kilpailetteko tasavertaisesti näiden virallisten luokkien kanssa? Eihän sitä voi näin sanoa. Nämähän on, niin kuin sanotaan, niin kuin luokkakin on urheiluvene, niin siellä on normaali vahvempi kone ja erittäin hyvät ominaisuuksiltaan ja rungoiltaan nämä veneet. Ne on urheiluveneitä niin kuin se on. Miten helposti pääsee mukaan tuohon urheiluveneluokkaan? No, nämä järjestäjät, nehän rankkaa porukan, että eihän kuka tahansa ei pääse. Kyllä siinä pitää olla kokemusta meriltä ja vesiltä. Nopein maalissa eilisessä osakilpailussa oli Kimmo Westerbergin ohjastama Offshore 1-luokan vene Bella. Eilen Westerberg vielä uhosi, että tuomarit ovat väärässä. Mitä mieltä hän on tänään voiton mentyä täpärästi ohi suun? No kyllä me tunnustamme, että me ollaan sitten vedetty se väärin, että siitä on niin selvitetty se ohjaajakokouksessa, että se piti niin eri puolta ja se vene ajaa, mutta kyllä sieltä järjestöille tuli taas kömmähdys tuossa tämän päivän ohjaajakokouksessakin, mutta se saatiin kyllä selvitettyä heti. Niin siis tuo virhe oli, että ajoitte väärältä puolelta maalivenettä ja maalilinjaa. Oliko se niin epäselvästi merkitty? Tai mikä oli syy siihen, että juuri voittajavene ajoi ohitte? Tai nopein vene, sanotaan näin. Se johtui siitä, että kun siitä on tullut kirjalliset piirrokset tuosta maalista ja ne on ollut sillä niin kuin me ajettiin. Ja sitten se oli selvitetty ohjaajakokouksessa sitten toisella lailla ja se ei meille sitten ihan selvinnyt se